fiksumpaa. Fiksut päivät on fiksuinta. Osaketalletus jopa 12%. Ahaa, nyt säästän rahaa. Fiksutilille korkoa. Kokonaisen prosentin yli Euriborin. Eli kannattaa tullalla. Ahaa, nyt säästän rahaa. Ja kauhean paljon kaikkea. Säästöä ja etua Sampo Pankissa. Rajoitetun ajan. Nauti luonnollisesta raikkaudesta ja huolehdi samalla itsestäsi joka päivä. Valio Gefilus mehuissa on vahva annos vastustuskykyä. I'm Ryan Sheckler, I'm 18 years old. Guys don't really want to say that they use face products, but you look good when your face is clear. Use Proactive like I do and wake up with clear skin every day. Proactivesolution.fi. Rapea, ohut pohja. Herkulliset täytteet. Pizzaristorante ja aivan kuin olisit hyvässä italialaisessa pizzeriassa. Missä ikinä oletkin. Ristorante maistuu aina kuin italialaisessa pizzeriassa. Laihduttajan valinta on Valio Profiil. Siinä on kuitua ja proteiinia, jotka pitävät sinut kylläisenä pidempään. Valio Profiil. Siitä tulee voittajaolo. Ajattele, jos kaikki voisivat nähdä itsensä kauniina. No. Okay, Quick Draw, give it a second here. No. We like each other. It could be nice. Romantic. No. Sinkkuelämää. Maanantaista torstaihin 7:30 Nelosella. Millainen on nykypäivän Amerikka? Hello, Finland! Viihteen mekka. Yksilön vapauden airut. You could kill a pilot with these. Oh, hey, careful, buddy! Hyvinvointivaltio. Hey, hey! Ja unelmien kultamaa. My hair was really floppy. Nykypäivän Amerikka. America. Satiirisin silmin. I can't see. Maanantaina 10. Tracy Ullman. Thank you so much. Nelosella. I'm very high class, which means I charge by the hour, and I charge a lot. I have certain rules. Rule 1, keep life and job separate. Personal, work. Hannah, Belle, and never the twain shall meet. Hannahin salainen kaksoiselämä. Puhelintytön päiväkirja ensi maanantain myöhäisillassa. You're a bad girl. Nelosella. I know. Really evaluate where your strengths and weaknesses are, and be honest. Oh my God, I knew you were a lot of things. I'm not a phony. I'm getting married at Christmas. Palkittu Mad Men. Nelosella keskiviikkona 10. Näppärä keksintö. Hyvät maksuehdot.
Siirry teräväpiirtoaikaan. Kanal Digital. Parempi TV. Eniromainen hakupalvelu. Sä sitten kuulemma enemmänkin harrastat ruoanlaittoa. Joo. Kyllähän säkin ehkä osaisit. Tarvitaan vaan hyvät raaka-aineet. Tarkka nenä ja mielikuvitusta. Niinhän ne väittää, että mä taidan olla ihan Suomen parhaita ruoanlaittajia. Äitis on. These companies destroy people who get in their way. Paljastaakseen totuuden. You gotta go on the record. Toimittajan. You cannot connect anything back to me. On rikottava rajoja. I trusted you. Russell Crowe, State of Play. Ja tässä meillä on aito Vaasan Lapinrieska, leivottu Suomen Lapissa. Ja tässä Vaasan Lapinrieskanen, sellaisenaan käteen sopiva. Vaasan Lapinrieskanen, tuoreeltaan koko Suomessa. Hotelli toiveidesi mukaan. Hotels.com. Wake up happy. Mika Kallio. Kohti voittoa. Seuraavana Japani. 4 MotoGP. Sunnuntai-aamuna. Maista Arla Joggi. Mansikka raparperi-jogurttia. Odotellaan milloin tulee kutsu varikolle. Vai riittääkö menovesi vielä yhteen kierrokseen? Kyllä riittää. Eikä kyllä tykkää noista formuloista. Ja hyvin pysyy imussa siinä pääsuoralla. Katsotaan, josko sikaa niistä pääsisi ohittamaan. Optikkona pohdin vuosia, kuinka yhdistää kanta-asiakasohjelmat ja rakkaus. Taiteeni avulla nostin piilotajunnastani ratkaisun tähän sieluani polttavaan yhtälöön. Plussaa. Instrumentaariumista. Maailmanlaajuinen seikkailu. Lue, kerää, pelaa. Egmont Kustannus esittää The 39 Clues. Please don't let this happen to me. I would never let this happen to you. Bishop is dead. I know that. I'm not insane. He's getting away! Scar. Kauhu saapuu 3D-elokuvateattereihin. I won't dance, don't ask me. I won't dance, don't ask me. I won't dance. Mel Gibson tietää, mitä nainen haluaa. Sunnuntaina viikonlopun leffaputkessa 4. This was fun. That man. Well, early in the morning, about the break of day, I asked the Lord, help me find the way, help me find the way to the promised land. Palkittu Mad Men. 4. Keskiviikkona 10. My name is Lieutenant Waters. I'm with the U.S. Navy. I'm here to get you and your people out. Bruce Willis ja Tears of the Sun. Auringon kyyneleet. Torstaina 10. 4. Näppärä keksintö.
pihalle ja patiolle. Hobbyhall.fi. Mukavin tapa uudistaa kesäkoti. Nelosen uutisissa tänään Meksiko ryhtyi laajoihin varotoimiin sika-influenssan takia. Uutiset hetken kuluttua. My name is Samantha and I'm a loveaholic. Hi, Samantha. Sinkkuelämää. Maanantaista torstaihin 7:30 Nelosella. This love stuff is a motherfucker. Really evaluate where your strengths and weaknesses are, and be honest. Oh my God, I knew you were a lot of things. I'm not a phony. I'm getting married at Christmas. You never to me. Palkittu Mad Men. Nelosella keskiviikkona 10:00. Ellen DeGeneres Showssa näet vieraina ajankohtaisia ja tuttuja kasvoja, uskomattomia lahjakkuuksia eri aloilta ja kuulet tosi elämän tarinoita. George Clooney's car is here. His car is here! Hi everybody, I'm Ellen DeGeneres. Watch me on Live, the new lifestyle channel made for you. Live. Kaapelitalouksissa kanavapaikalla 8 ja Kanal Digitaalin satelliittipaketissa kanavapaikalla 10. Koko perheen hittiohjelman kevään huipennus. Hauskat kotivideot. Perjantaisin Nelosella. Nyt lähtee niinku polkupyöräilemään vai? Ja polkupyöräilemään. Koko ajan lujet vai kiihtyy tasaisesti. Nyt Marja-Liisa on maalissa. Tuleeko olympiakulta Suomeen? Suomen tyypit. Tuplajakso. Vappuaattona 8 Nelosella. Tervetuloa Malesiaan. Tässä jaksossa me tutustutaan Pencak Silatin tappaviin tekniikkoihin. Olipa nopea. Mä en nähnyt tätä jalkaa. You think we crashed on this place by coincidence? It's destiny. They're referring to you as the Oceanic Six. It happened because you left, Jack. All of you have to go back. Taking
We have to go back, Kate. We have to go back! Let's go get him. Lost. Nelosella saadaan lisää leffaa Yhdeltä yöllä, silloin luvassa on vähän rajumpi kappale, thrilleri murhaajia jahtaavasta sheriffistä. Nyt vuorossa ovat uutiset, sää- ja urheiluuutiset. Islannissa käytävien parlamenttivaalien yhdeksi pääaiheeksi on noussut maan EU-jäsenyys. Maailman terveysjärjestö pelkää Meksikon sika-influenssan leviämistä. Keskustaväki pohti Ruotsilaivalla puolueen toiminnan uudistamista. Hyvää iltaa. Islannissa vaaliuurnat maan ennenaikaisissa parlamenttivaaleissa ovat sulkeutumassa tunnin kuluttua. Ennakkotiedot lupaavat murskavoittoa maan väliaikaista hallitusta johtaville sosiaalidemokraateille. Demareiden vaalivoitto voisi tuoda Islannin EU:n jäseneksi maailman ensimmäisen avoimesti homoseksuaalisen pääministerin johdolla. Vararikon murjomassa saarivaltiossa ovat nyt puhaltamassa muutoksen tuulet. Tammikuussa 18 vuotta istuneen oikeistohallituksensa kaataneet islantilaiset ovat tänään äänestäneet ennenaikaisissa parlamenttivaaleissa. Ennusteiden mukaan oikeisto saa edelleen kantaa poliittista vastuuta viimesyksyisestä talouden romahtamisesta. Itsenäisyyspuolueen kannatuksen ennustetaan puolittuvan ja jäävän runsaaseen 20%. It's been a defensive battle for us. However, we still are a very strong party and we will regain what we are losing at these days in the future. Miesvaltaisten ja EU-vastaisten konservatiivien tilalle islantilaisten ennustetaan nostavan johtoon tämän naisen. 66-vuotias sosiaalidemokraattien puheenjohtaja Johanna Sigurdardóttir on kevään ajan johtanut maan väliaikaishallitusta ja nyt entisen lentoemännän uskotaan nousevan maailman ensimmäiseksi vaaleilla valituksi julkilesboksi pääministeriksi. Sigurdardóttir solmi rekisteröidyn parisuhteen kirjailija Jonina Leósdóttirin kanssa vuonna 2002. Sögulegt tækifæri ef jafnaðarmenn og vinstrimenn fá meirihluta nú í kosningum. Við höfum verið næst í árið 1978. Þá fengum við 45%. Nú er okkur spáð góða meirihluta. Vasemmistovihreiden ja sosiaalidemokraattien on laskettu saavan yhteensä yli 60% äänistä. Islannille Sigurdardóttirin vaalivoitto olisi todellinen mullistus, sillä sosiaalidemokraatit ovat ilmoittaneet tekevänsä 300 000 asukkaan saarivaltiosta euroilla talouttaan hoitavan EU-maan. Meksikon pääkaupungissa on tänään suljettu elokuvateattereita ja museoita, samalla kun huoli uudesta sika-influenssatyypistä kasvaa. Ihmisiin tarttunut tauti on viranomaisten mukaan tappanut noin 70 meksikolaista. Varotoiminnan pääkaupungissa on kielletty kaikki yleisötapahtumat. Myös suomalainen rock-yhtye The Rasmus joutui perumaan konserttinsa. Pelko sika-influenssan leviämisestä on pitänyt museot ja elokuvateatterit Meksikon pääkaupungissa tänään suljettuina. Virus leviää helpommin väen tungoksessa ja siksi myös suomalaisen The Rasmus-yhtyeen eilisiltainen keikka Mexico Cityssä peruttiin viime hetkellä. Kyllähän siinä niin kuin takahuoneessa tavallaan meidänkin porukka meni tavallaan tiettyyn semmoiseen, niin kuin, no ei nyt paniikkiin, mutta sellaiseen tilaan, että kaikki ei ole hyvin ja mitä tässä voi seuraavaksi tehdä. Sika-influenssa on havaittu myös USA:n puolella Kaliforniassa ja Teksasissa, jossa 8 ihmistä on saanut tartunnan. Meksikossa epäiltyjä tapauksia on lähes 1000, mutta vain murto-osa näistä keuhkokuumetapauksista on varmuudella sika-influenssaa. Las defunciones acumuladas, ya contando con las que se han presentado en las últimas horas, son en total 68, pero insisto, nada más hay 20 que tengan la comprobación virológica. Se jo tiedetään, että kyseessä on uudenlainen influenssatyyppi, joka on sekoitus sian, siipikarjan ja ihmisen viruksia. Huolestuttavaksi tilanteen tekee se, että tartunnan saaneiden joukossa on paljon nuoria, terveitä ihmisiä. Vaikka maailman terveysjärjestö WHO piti tilanteesta tänään kriisikokouksen, Suomessa ulkoministeriö ei ole antanut matkustuskieltoa Meksikoon, eikä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoskaan näe aihetta höntyilyyn.
Meillä ei ole mistään näistä tilanteista vakuuttavaa tietoa siitä, että tämä olisi tarttunut enemmän kuin kerran ihmisestä toiseen. Se on se avaintieto, jota me tarvitsemme ja uskomme, että me tulemme saamaan siitä lisätietoa ihan muutaman päivän kuluessakin. Tarkempia tutkimustuloksia odotellessa Meksikossa kuitenkin varaudutaan pahimpaan. Tänään pääkaupungissa kiellettiin kaikki yleisötilaisuudet 10 päivän ajaksi. Yhdysvaltain ulkoministeri Hillary Clinton on tänään tehnyt yllätysvierailun Irakiin. Bagdadilaisia tavannut Clinton lupasi, että Yhdysvallat jatkaa Irakin tukemista myös sotilaiden vetäytymisen jälkeen. Amerikkalaisjoukkojen on määrä vetäytyä kaikista Irakin kaupungeista 9 viikon kuluttua ja koko maasta vuoden 2011 loppuun mennessä. Suomen keskusta on kuumeisesti pohtinut puolueen toiminnan uudistamista. Tänään keskustalaiset pitivät tulevaisuusseminaarin Tukholman satamassa. Kiistaa syntyi ennen muuta järjestöuudistusten aikataulusta. Keskustalaisilla taitaa olla tuska puolueensa uudistamisesta. Tänäänkin he olivat valmiita vaihtamaan uskomattoman kauniin päivän viettämisen Tukholmassa 100-vuotiaan puolueen nykytilan pohtimiseen Värtanin sataman ankkuroidun risteilijän pimeässä yökerrossa. Koko se kakku, joka on 100 vuodessa syntynyt, pitää nyt päivittää mobiiliaikaa. Puolueen strategiatyöryhmässä huudettiin kuulemma aamulla laivalla ihan kunnolla. Keskustan nuoret pettyivät hieman. Ehkä tässä marssijärjestyksessä ja aikataulussa on eroja, että meidän mielestä tärkeää on aloittaa nyt ja tehdä tulevaisuutta nopeammin ja puolueen johto on sitä mieltä, että sinne mennään vähän hitaammalla ja pitemmällä askeluksella. Puolueen johto liennytti aikatauluerimielisyyttä. Tässä kokouksessa määritellään tahtotila ja sitten järjestölliset asiat tulevat marraskuussa ja sääntöasiat ensi vuoden kuluttua puoluekokouksen hyväksyttäväksi. Eli marssijärjestys on yhdessä sovittu myös nuorten kanssa. Kyllähän tätä keskustan uudistumisprosessia seuratessa tulee mieleen myöskin sellainen kerettiläinen kysymys, että entäpä jos puolueen suurin ongelma ei olekaan puolueen johto, vaan puolueen kenttä, joka osaa kyllä olla hidas, mutta kankea. Maastopaloja roihahteli tänään tiheään tahtiin lounaisen ja eteläisen Suomen alueella. Monet palot saivat alkunsa kulotuksesta tai roskien poltosta. Erikoisin tilanne nähtiin Turun keskustassa, kun autosta viskattu tupakan tumppi oli aiheuttaa ruohikkopalon. Tänään oli ruohikkopalovaroitus voimassa 9 maakunnassa ja metsäpalovaroitus 2. Tänään on myös rikottu kevään lämpöennätyksiä. Riittääkö lämpöä huomiselle? Siitä seuraavaksi ennen urheiluuutisia. Nyt näkemiin. Hyvää myöhäisiltaa. Lämmin sää jatkuu etelässä, mutta aivan pohjoisessa ilma pysyy koleana ja kosteana. Huominen aamu valkenee koko maassa poutaisena, Oulun seudulta etelään myöskin aurinkoisena. Rannikoilla lähellä tosin tukeva sumu saattaa peittää auringon, muuten aamu on kyllä aika lämmin. Etelämpänä ei ole päivällä sateita tulossa ja varmaan ne mahdolliset sumutkin siitä päivän mittaan hälvenevät, joten mukava puutarhanlaittosäätä on tulossa. Varsinais-Suomessa asuvien kannattaa muistaa, että metsäpalovaroitus on nyt voimassa, joten kulotukset ja roskien poltot on parempi unohtaa. Sisämaassa ollaan tämän päivän luvuissa, rannikolla saatetaan jäädä 10 asteen vaiheelle. Keskiosassa asteita on 15, eikä Oulun läänissäkään paljoa siitä jäädä. Lapissa sen sijaan on koleampaa ja sateita liikkeellä. Ehkä räntääkin voi taivaalta tulla aivan pohjoisessa Lapissa. Maanantaina etelässä päästään taas lähelle 20 astetta sisämaassa. Paikoin myös keskiosassa maata voi olla varsin lämmintä. Pohjoisessa ollaan 5 ja 10 asteen välillä. Tiistaina Oulun läänissä satelee jonkin verran. Etelämpänä taas 20 astetta menee rikki ja lännessä myöskin ja keskiosassakin päästään ehkä noihin lukuihin. Keskiviikkona sateen alue yltää Vaasasta Joensuuhun. Sen eteläpuolella on lämmintä ilmaa, pohjoispuolella viileämpää. Ja vappua kohden kun mennään, niin sateet hellittävät ja näillä näkymin aurinko paistaa aattona koko maassa, eikä tuo vapun päiväkään näytä kovin huonolta. Lämpötilat ovat ihan mukavissa 10-15 asteen lukemissa ja aurinkoa piisaa. Mutta vappuun on aikaa, joten tämän ennusteen varassa ei kannata ihan vielä lyödä suunnitelmia lukkoon. Nyt urheilua säästä huomiseen.
Vahinko, jonka aiheutamme hiuksillemme, voi myös aiheuttaa hiuspohjan kuivuutta tai hilseilyä. Uusi Head & Shoulders Care & Repair sisältää 3 kosteuttajaa, jotka auttavat elvyttämään hiuspohjaasi ja jättää hiuksesi hilseettömiksi, kiiltäviksi ja puhtaiksi kuin oma tuntosi. Uusi Head & Shoulders Care & Repair. जी मेरा नाम प्रियंका जी कलेक्टर बनने का और बनकर ही रहूंगी. 4000 lasta tarvitsee kummia. Heti. Ryhdy World Vision kummiksi. www.kummi.fi. Hyvää myöhäisiltaa urheilusta. Suomi aloitti jääkiekon MM-turnauksen komealla 5-0 voitolla Norjasta. Maalivahti Pekka Rinne torjui debyyttimaaottelussaan 0-pelinä. Ensimmäisen MM-ottelunsa maajoukkueen päävalmentajana luotsannut Jukka Jalonen oli saanut ylivoimakuviot kuntoon, sillä leijonaryhmä iski yhteensä 4 maalia Norjan jäähyillessä. Jalkapallon Englannin Valioliigassa Liverpool kukisti Hallin 3-1, mutta Manchester United nujersi Tottenhamin 5-2 ja Manun sarjajohto säilyi 3 pisteessä. Avauspuolikkaan jälkeen 0-2 tappiolla ollut United ryhdistäytyi tauolla ja kiri tasoihin tällä Wayne Rooneyn osumalla. Kotiyleisö huokaisi helpotuksesta, kun Cristiano Ronaldo puski isännät 3-2 johtoon 68 minuutin kohdalla. Rooney onnistui vielä toistamiseen Ronaldon syötöstä ja 5-2 osuman niittasi Dimitar Berbatov. Ratamoottoripyöräilijä Mika Kallio starttaa uransa toiseen MotoGP-luokan MM-osakilpailuun vasta ruudusta 17. Motekin GP:n tämän päivän aika-ajot jouduttiin perumaan sateen takia ja kisan lähtöjärjestys määräytyi perjantain vapaiden harjoitusten perusteella. Kallion harjoitukset pilasi kaatuminen ja näin ollen Ducatin suomalaiskuski lähtee huomisaamun kilpailuun takarivistä. Paalupaikan Motekin radalla nappasi Yamahan Valentino Rossi. For sure it's not a great idea come here in Motegi in April because the forecast, the weather is always quite bad and unfortunately too much water, just one practice yesterday, just one practice today, and I'm lucky because I did the best time, so I start in pole position is really important for the race of tomorrow. But like everybody, we have to wait for the condition of the track, if it will be wet or dry. Ranskan Sebastien Loeb otti komendon Argentiinan MM-rallin toisena päivänä. Mikko Hirvosen voittotaistelu päättyi moottoriongelmaan. 5. perättäistä voittoa Argentiinasta jahtava Loeb paukutti pohja-ajat päivän 4 ensimmäisellä erikoiskokeella. Hirvosen Fordissa nousivat moottorin lämmöt 15 EK:lla ja kolmanneksi pudonneen suomalaiskuskin kisa jäi lopulta kesken siirtymätaipaleella. Formula 1:n Bahrainin osakilpailun aika-ajot sujuivat suomalaisittain vaisusti. Ferrarin taktiikasta jälleen kärsinyt Kimi Räikkönen oli vasta 10. ja McLarenin Heikki Kovalainen 11. Huomisen kilpailun eturivin lähtöpaikat valloittivat Toyotan Jarno Trulli ja Timo Glock. MM-sarjaa johtava Broontallin Jenson Button starttaa ruudusta 4. Lahden Namika nappasi miesten korisliigan viimeisen välieräpaikana. Uudenkaupungin Korihait kaatui otteluvoitoin 1-3. Salon Vilpas puolestaan palaa korisliigaan muutaman vuoden tauon jälkeen. Nyt urheilusta näkemiin. Nyt puutarhassa juhlitaan, maa uutta voimaa saa. Käy pensaat marjat kasvamaan, kun niitä lannoittaa. Jo kukkiakin laulattaa, puissa
enemmän se ruokin satoa ja myöskin matoa. Kasvuvoimaa Biolan. Täsmätuote Kanalan. Biolan. Puska Jussin luottopussi. Aito luonnon Biolan. Hotelli toiveidesi mukaan. Hotels.com. Wake up happy. Nainen, testaa onko miehellesi aito miehen suu. Osta hänelle Turkish Pepper Fish kurkkupastilleja. Sillä se selviää. Mika Kallio. Kohti voittoa. Seuraavana Japani. 4 MotoGP. Sunnuntai-aamuna. Nyt lähtee niinku polkupyöräilemään vai? Ja polkupyörällä. Koko ajan lujet vai kiihtyy tasaisesti. Nyt Marja-Liisa on maalissa. Tuleeko olympiakulta Suomeen? Suomen tyypit. Tuplajakso. Vappuaattona 8:00 Huomisen virallinen leffa 4 on komedia Mitä nainen haluaa, jossa Mel Gibsonin esittämä roolihahmo pystyy kuulemaan naisten ajatuksia. Ja huomisesta ohjelmistosta vielä sen verran, että ruutuun palaa American Chopper, jossa roplataan mopoja. Mutta se nähdään päivällä vähän ennen 6. Tänään ennen thrillerielokuvaa vuorossa on Las Vegas, joka jää tämän jakson jälkeen tauolle. Eniromainen hakupalvelu. So, Tom, how'd you like it here? You know that I know that you know that I do all the work round here. So first you're going to double my salary and buy me a new car. Then I'm going to date your girlfriend, divorce your wife, and soon I'm going to be at that end of the table, in your chair, smoking your cigars, being you, and by the way, you're fired. Excuse me? Fired. Lecro makes people talk. Proactivin tehokkaat ainesosat hoitavat ihoa hellästi ja monipuolisesti. Ne poistavat finnit ja tekevät ihostasi puhtaamman ja kauniimman. Proactive on turvallinen, hellävarainen ja tehokas. Olemme vakuuttuneita, että Proactive auttaa myös sinua. Siksi myönnämme tälle tuotteelle 60 päivän täyden palautusoikeuden. Puhdas ja sileä iho tuo itsevarmuutta. Tilaa heti Proactive Solution. Tilaa nyt joko soittamalla tai netin kautta osoitteessa proactivesolution.fi. Liity nyt Proactive-täydennysohjelmaan ja sinusta tulee etuasiakas. Säästät heti ensimmäisestä tilauksesta lähtien. Etuasiakkaana säästät jatkossa huomattavasti ja lisäksi kaikki täydennystilaukset sisältävät arvokkaan Proactive-lahjatuotteen. Täydennysohjelman voi irtisanoa koska tahansa ilman sitoumuksia. Soita nyt tai liity osoitteessa proactivesolution.fi. Eiköhän panna Suomen kattavin 3G-verkko soimaan. Elisa mobiililaajakaistalla surffaat niin paljon kuin haluat, alle 10 kuukaudessa. Kuivat, rasittuneet hiukset. Ratkaisu löytyy hiuksen sisältä. Läpimurto Schwarzkopfilta. Gliss Cell Repair. Ensimmäinen hiustenhoitosarja, joka korjaa vauriot solun sisällä. 85% vähemmän vaurioita ja tuplasti kiiltoa. Joten ennen kuin leikkaat, kokeile uusi Gliss Cell Repair. 111 years professional hair care. For you. Nyt kaupoissa ihana uutuus Gliss Asia Straight. Korjaa ja suoristaa. Suoremmat hiukset jopa 48 tuntia. Uusi Gliss Asia Straight. On Schwarzkopf. No niin. Anna tulla. Ei meillä ihan koko viikkoa aikaa. Ei, meillä on yli tunnin vuoro, ei mitään.
Ihan niin kuin mä olen näyttänyt. Meiltä saa mitä tilaa ja todella nopeasti. Velho, maan paras laajakaista. Nyt piknikissä. Täytetty patonki ja juoma. 4,90. Velho laajakaista. Koko ensimmäinen vuosi alennetulla hinnalla. Maan parhaan laajakaistan saat Velho jälleen myyjältä. Avioliittomme on täysin kuollut. Hän vain tuijottaa telkkaria eikä panosta kotiin tai suhteeseen. Olen Baby. Ooh, baby. Get up on this. Cooling by day, then at night. IFA. Herkullisen pehmeä lakritsipastilli. Push it good. Fitnesstuppi.fi